part 2. Ja Helkki Ellen! Mä niukastun! Helkkä, älä nyt siihen jää! Et se mitään laiskamatonkaan oo. No ei, älä juokse, piti helkätä. Apua! Tässä on tommonen mönkkö. Joo. Meillä on nyt tiellä. Ja juu. Ja tossa on toi eka. Jos te näette, mä voin zoomata sinne. Meidän kirje. Tossa on tommonen juttu. Sitten näette kohta seuraavan. Nähdään tuolla. Mä voin sanoa teille seuraajille, että tää on sitten aika hauska. Ja se on siis oikeesti tuolla korkealla. Oota, näettekö te? Se on oikeesti korkealla. Kattokaa tonne. Se on tuolla. Älä mene siihen eteen. Se on tommonen pussi. Hei, ja sit siellä kirjassa oli pränkki. Ja se on tommonen se pussi. Ja